Hyvä PayPal, tämän asiakkaat sekä ystävämme ympäri maailmaa. Tämä on virallinen yhteydenotto Anonyymiltä sekä LulzSecilta Antisekin nimissä. Viimeisinä viikkoina olemme havainneet itsemme raivostuneen FBI:n halukkuudesta pidättää sekä uhkailla heitä, jotka ovat olleet osallisena eettisiin, nykyaikaisiin virtuaalioperaatioihin. Lainvalvojat soveltavat jatkuvasti naurettavia sääntöjään meihin. Anonyymi epäillyt saattavat saada 500 000 Yhdysvaltojen dollarin sakot kuin myös sen lisäksi 15 vuoden vankeusrangaistuksen, pelkästään olemalla osa historiallista aktivistiliikettä. Moni jo pidätetyistä anoneista ovat syytettyinä osallistumisesta palvelunestohyökkäykseen korruptoituneita ja ahneita yhtiöitä kohti, kuten PayPal. Mitä FBI:n pitää oppia on se, että on valtava ero liittää äänensä kuoroon ja digitaaliseen istumamielenosoitukseen käyttämällä loikia kuin hallinnoida suurta saastuneiden tietokoneiden bottiverkkoa. Mutta kuitenkin molemmista teoista saa täsmälleen samat tuomiot. Tämän kauhistuttavan viranomaistahojen epäpätevyyden lisäksi PayPal jatkaa varojen pidättämistä WikiLeaksilta, näiden pimeiden aikojen totuuden majakalta. Pelkästään pitämällä puolemme sekä tuomalla ihmisiä yhteen, PayPal yhä katsoo sopivaksi pestä kätensä kaikista syytöksistä ja sen sijaan rohkaisee ja auttaa viranomaisia jahtaamaan Antisec-liikkeeseen osallistuvia. Suoraan sanottuna, me, kansa, olemme kuvottuneita näistä epäoikeudenmukaisuuksista. Me emme aio katsoa vierestä ja antaa yritysten ja hallitusten kävellä ylitsemme. Ette peloita meitä ja sitä taas teidän on syytä pelä. Me emme ole tässä terroristeja, te olette. Kannustamme jokaista PayPalin käyttäjää sulkemaan tilinsä välittömästi sekä harkitsevan vaihtoehtoisia palveluita. Ensimmäinen askel todelliseen vapauteen on olla luottamatta yhtiön, joka jäädyttää tilejä kun sitä huvittaa tai on Yhdysvaltojen hallituksen painostama. PayPalin myötäileminen säädöksiin pitäisi olla todisteena riittävät, ettei se ansaitse asiakkaitaan. He eivät ansaitse asiakkuuttanne eivätkä kunnioitustanne. Liity meihin viimeisimmässä operaatiossamme PayPalia vastaan, julkaise kuva tilisi sulkemisesta, kerro se irkissä, levitä sanaa. Anonyymistä on tullut vaikutusvaltainen informaatiokanava, ja toisin kuin hallitukset, me olemme täällä kamppaileksemme sinun puolestasi. Aina. Allekirjoittanut, sinun liittolaisesi, LulzSecurity. Anonyymi. Antisec.